Aki Nissan Sunnilla Suomen ennätyslukuja soiteltiin prostoksena 400 lajitteluaikaan 140 plikku. 1 vai 2 vai 3 jotain siihen suuntaan. Kovaa tuli kuitenkin. Petri Koistinen lähtee sitten Hondalla haastamaan. Lajittelussa soiteltiin 103, reilua 138. Mikäs siellä Akilla meininki? Nouseeko peukku? Näyttäisi nousevan ja Petriltä nousee kans. Ei muuta kuin laitetaan tuosta valot vihreälle ja rupeatte soittelemaan. Käyntiin noin. Teillä on mikit määrittää sen näyttää. Sitten pieni tarkistus. Teillä on nimittäin radat ristissä, niin katsotaan paljonko meni kompensaatiot solmuun.